Idea Ranuan eläinpuiston perustamisesta syntyi vuonna 1979 Kauno Harjun, Jouko Hernetkosken, Jorma Törnin sekä Pertti Korhosen automatkalla. Ranuan eläinpuiston perustamisen oli tarkoitus saada kunnan kehitys uudelleen nousuun. Ranualle perustettiin karhukopla, joka alkoi salaisesti valmistella eläinpuiston perustamista. Rakennustyöt aloitettiin syksyllä 1982 rakennusinsinööri Kari Jääskeläisen johdolla. Jouko, mene sä töihin äläkä töllistele. Ranuan eläinpuisto valmistui ennätysajassa. Eläinpuiston avajaisia juhlittiin 17. kesäkuuta 1983. Avajaiset olivat suuri mediatapahtuma Ranualla. Eläinpuiston tulo merkitsi uuden aikakauden alkua. Sen johdosta perustettiin uusia yrityksiä ja saatiin uusia työpaikkoja. Ranuan eläinpuistoa kutsuttiin aluksi Ranuan petoeläinpuistoksi. Keskeisiä hahmoja Ranuan eläinpuiston alkutaipaleella olivat kunnanjohtaja Kauno Harju, elinkeinoasiamies ja eläinpuistoyhtiön ensimmäinen toimitusjohtaja Jouko Hernetkoski sekä toimitusjohtaja Jorma Hemmi, joka veti läpi haastavan rakennusvaiheen ja sitä seuranneet laajennusinvestoinnit. Myöhemmin eläinpuistoa ovat johtaneet Raimo Pelkonen, intendentti, Elina Torvinen, Reijo Karjalainen, Ilmo Hakkarainen, Tuija Rytkönen sekä nykyinen johtaja Tommi Hinno. Menestyksen takana ovat vuosikymmenten aikana tapahtuneet muutokset ja kehittäminen. 1980-luvulla tehtiin suuria investointeja ja puistoa laajennettiin useaan otteeseen. Vuosikymmenen lopussa Ranualle hankittiin ensimmäinen jääkarhu Istar. Pihapiiriin nousi vuosien kuluessa muita yrityksiä vetovoimaisuutta lisäämään. Merkittävimpiä kohteita oli Fazer sekä Anu ja Topi Pentikäisen ideama Murmonlinna, jonka avajaisia vietettiin 1980-luvun lopulla. Ensimmäinen asia, joka tässä kiinnittää huomiota, on tietenkä tämä torni. Mikä sen funktio on, jos oikein hienosti sanotaan? No se on joulupukin majakka. Se on majakka numero 1, että kun joulupukki lähtee tuolta Korvatunturilta lasten luokse pulkallansa, niin nämä majakat ohjaa hänen matkaansa ja hän täydentää näitä lahjapulkkiaan sitten. Ensimmäisen kerran hän täydentää sitten Ranualla eläinlahjoja. –1990-luvun lamasta huolimatta eläinpuistoon tehtiin uudistuksia ja kansainvälistyminen alkoi todenteolla. Nykyisellään lähes 1/4 kävijöistä tulee ulkomailta. Tärkein kohderyhmä ovat kuitenkin edelleen kotimaiset lapsiperheet. Ranua on tunnettu nimenomaan nuorista kansantanssia ryhmistään niin täällä meidän kotipaikkakunnalla Lapinläänissä ja myöskin valtakunnallisesti. Eläinpuistoon ovat jälkensä jättäneet myös taiteilijat ikimuistoisine hahmoineen ja kuvituksineen. Ensimmäinen taiteilija oli Marja-Liisa Pitkäranta, joka työskenteli 1990-luvun alussa useaan otteeseen Ranualla. Hän maalasi eläintalojen taustamaisemat ja kuvitti eläinpuiston esitteitä, pääsylippuja ja kylttejä. Jussa ja Nessitontut ovat myös Pitkärannan käsialaa. Pitkärannan jälkeen eläinpuiston kuvituksesta on vastannut Ilkka Karttunen. Hänen käsialansa ovat muun muassa jääkarhuaitaus, eläinkohdetaulut, opastetaulut sekä pieneläintalon maalaukset.
Uusimman ilmeen eläinpuistolle on loihtinut Riitta Ahonen, joka on työskennellyt puistolle vuodesta 2006 lähtien. Hänen taidonnäytteitään ovat luonnollisessa koossa olevat eläinkyltit, jätekeräyspisteet sekä ravintolan sisustuksen suunnittelu ja toteutus. Ranuan eläinpuiston tärkein vetonaula ovat kuitenkin eläimet. Ensimmäisen rakennusvaiheen 17 eläinlajin tilat ovat kasvaneet 50 eläinlajin ja yhteensä 200 eläinyksilön asuinpaikaksi. Eläimistä ovat huolehtineet aikojen saatossa tunnolliset ja ammattitaitoiset eläintenhoitajat. Keskeisen työpanoksensa ovat antaneet muun muassa intendentti Elina Torvinen, petoeläinhoitaja Pertti Saarijärvi, intendentti Mari Heikkilä ja kunnan eläinlääkäri Maarit Hyypiä. Elina Torvinen toimi Ranuan eläinpuiston vastaavana eläintenhoitajana ja intendenttinä yli 20 vuotta ja teki työtään suurella sydämellä. Moni orvoksi jäänyt tai vahingoittunut eläin sai olla Elinalla kotihoidossa. Elina saattoi vaikka käydä kaupassa kesy-ilves mukanaan. Ihan totta. Minä olette porsinut viime yönä. Kahdella emällä. Kahdella oli siellä. Kuka ei sanonut mulle mitään? Oli siellä kasautunut. Pertti Saarijärvi on eläinpuiston ensimmäisiä työntekijöitä. Pertti on arvostettu työntekijä ja tehnyt kunnioitettavan 30 vuoden uran Ranuan eläinpuistossa. Eläimet ovat eläinpuiston sydän. Vuosien varrella eläinpuistossa on tavattu kirjavia eläinpersoonia, jotka ovat jääneet ihmisten muistoihin. Ranuan eläinpuisto toimii myös eläinsairaalana, jonka hoivatoiminnan kautta useat eläimet ovat saaneet kodin eläinpuistosta. Ensimmäinen huostaan toimitettu eläin oli ihmisrakas Konsta-hirvi. Konsta oli eläintenhoitajien todellinen lemmikki, joka kulki mukana töissä. Erikoisia tapauksiakin on nähty. Puhuva korppi Jaska herätti mielenkiintoa ja epäilystä puhetaidoillaan. Useat kävijät ovat todistaneet, että tämä kova kauppamies osasi kuin osasikin puhua. Jaska oli monen kävijän suosikki, jonka perään kysellään edelleen. Minne? Onko? Niinkö? Onko? Minne? Onko? Väinö Ilves oli yksi eläinpuiston julkiksista. Väinö esiintyi vuonna 1998 ensi-iltansa saaneessa Poika ja Ilves -elokuvassa. Väinö syntyi eläinpuistossa, mutta joutui emonsa hylkäämäksi. Väinö vietti aikaansa myös toimistolla ja sitä luultikin usein pehmoleluksi. Väinön avuksi kuvauksiin hankittiin 2 uutta ilvestä, joista toinen Isa asustelee vieläkin eläinpuistolla. Orpona löydetty Palle Jooseppi on eläinpuiston kuningas. Naissuhteissaan määrätietoinen karhuherra on myös erinomainen koppari. Pertti on luonnehtinut Pallea perussuomalaiseksi miehiksi, joka ottaa sen minkä haluaa. Yksi hellyyttävä persoona oli Santtu Saukko, joka tuli ihmisten perässä mihin vain aina Elinan mukana Keski-Suomeen saakka. Vilkasluonteinen Santtu oli kuitenkin siisti ja käytti vessaa ihmisten tavoin. Ranuan eläinpuistolla on ollut suuri merkitys mediassa. Se on tuonut Ranuan kunnalle paljon näkyvyyttä. Poika ja Ilves -elokuvan kuvaukset olivat merkittävä tapahtuma sekä eläinpuistolle että koko Ranualle. Elokuvaa kuvattiin Ranuan ja Posion maastoissa 1997 ja 1998. Tasavallan presidentti Tarja Halonen vieraili Ranuan eläinpuistossa vuonna 2005. Tämä oli suuri kunnia eläinpuistolle ja sai huomattavaa näkyvyyttä myös mediassa. Oletteko te saanut Jaska puhumaan? Joo, toki ne menneen. Silloin kun sitä oikein koettaa, se saa sanoa Jaska. Median suosikki on tämän hetken superjulkis Jääkarhu Rancho, joka megatähtien tavoin on saanut myös oman postimerkkinsä. Nyt jo teini-iän saavuttanut karhu oli ensimmäinen eloon jäänyt Suomessa syntynyt jääkarhun pentu. Rancho on kasvattanut kävijämäärää reippaasti. Viime vuonna kävijämäärä oli yli 151 000.
2000-luvulla panostettiin erityisesti palveluiden ja toiminnan laadun kehittämiseen. Toimintaa tehostettiin ja aktiviteetti- ja majoitusmahdollisuuksia laajennettiin. Nykyään Ranuan eläinpuisto tarjoaa viihtyisät majoitusmahdollisuudet omalla Ranua Zoo camping-alueella sekä 2012 valmistuneessa Kulokulon lomakylässä. Myös ravintola uudistettiin samana vuonna. Ravintola sai uuden ilmeen unikkeine, sisustusratkaisuineen ja taidemaalauksineen. Ranuan eläinpuisto on myös suosittu leirikoulukohde. Eläinpuisto on tarjonnut unohtumattomia kokemuksia vuoden jokaisena päivänä koko perheelle 30 vuoden ajan. Puisto on nykyään Lapin suosituin perhematkailukohde ja keskeinen tekijä Ranuan kunnan elinvoimaisena säilymisessä. Tulevaisuudessa pääsemme kokemaan uskomattomia eläintarinoita uusien eläinten parissa. Tällä hetkellä eläinpuistossa jännitetään malla- ja jehukarhujen välille kehittyvää suhdetta. Rantson aikuistumista seurataan jo pienoisella haikeudella, sillä vuoden 2 kuluessa Rantso siirtyy johonkin toiseen eurooppalaiseen eläintarhaan. Rantson lähtö on samalla uuden alku, koska puistossa suunnitellaan jo uusia jääkarhun pentuja. Että kyllä täällä kovasti töitä tehdään ja yritetään saada jotain kehitystä aikaan, jotta Ranuan eläinpuisto kehittyisi eteenpäin. Ja ainoastaan vain kävijöiden mielipide on se todella arvokas mielipide, jota me tarvitaan